Hyvää keskipäivää, kello on 12, omena ja studiossa DJ Lepo. Ja kelasin, et mitä mä teen. Saako hampukeuden tallisteen joillekin meen. Mä huusin, valitin ja vaikeroin. Mut sitten ihan pienen hetken meditoin. Sillä radiosta tuli jotain juttu, joka oli niin tanakkaa huttu. Jos mä hampukeuden laakista unohdin. 8-8-7. No kuka siellä nyt taas breikkaa? Malta täällä vaan, terve. Kuules tätä, heti kun kiireiltäsi kerkeät, soita Karalle numeroon 593046 ja ilmoittaudu sulakkeen järjestämään ja suolan säännöllä käytävään Ellaa radiosuunnistuksen SM-kisoihin 12-14.8.88 Noittaalla. On näyttelyitä, toimintaa, kovaa kisaa, sapuskaa ja paljon muutakin ohjelmaa. Hommassa ovat mukana Koma Oy, Keskinen Vakuutusvarma, Museokadulta, Typomania Oy, Palprint Oy sekä tietenkin Radio Ykkönen. Siis lisätietoja sä saat Karalta numerosta 593046, mut mä menen taas, seiskat moi.